Mut jes, tervetuloa kaikki katsomaan, kuuntelemaan Mediaminuutteen 3. jaksoa. Nyt käydään läpi maaliskuun 2024 uutisia mediakentältä. Ja olisiko sulla tänään aloittavaa aihetta jostain vai mennäänkö näillä mun aiheilla? No, voin mä sillä lailla aloittaa kyllä, että tänään tuli, tai tuossa viime yönä julkaistiin The Walking Dead, The Ones Who Live, finaali, viimeinen jakso tästä ainakin. No, mä sanon nyt ekasta tuotantokaudesta, mutta ei näytä siltä, että on tulossa toista, mutta ei sitä ikinä tiedä. Mutta joo, kattelin sen tässä aamupäivällä ja oli kyllä. Kyllä mä pidin siitä ja mun mielestä semmoinen hyvä lopetus tälle 6 jakson sarjalle ja se oli hyvä sarja mun mielestä, mutta joitain asioita mun mielestä olisi voinut kyllä tehdä paremmin joissain jaksoissa, mutta semmoinen ylipäätänsä silleen kuitenkin semmoinen vahva sarja, missä on niinku pientä parannettavaa kyllä, että on ihan tyytyväinen siihen sitten ja joo, lopetus oli oikein hyvä, viimeisen muutama minuutti siinä niin oli semmoinen tosi voimakas hetki tässä sarjassa ainakin tämmöisille isolle Walking Dead-faneille, että ainakin jos tykkää tästä Walking Deadin universumista, niin kyllä kannattaa katsoa. Se on kyllä sen väärti. Sä oot käsittääkseni tyyliin kaiken Walking Dead-materiaalin katsonut, pelannut YMS, niin millainen fiilis sit tuli tuosta sarjasta, että oliko se semmoinen, että se toi jotain lisää ja oli hyödyllinen niin kuin sen universumin kannalta, vai oliko se enemmän semmoinen, tiedätkö, tehdään nyt lisää, koska tämä on suosittu vai muuta? Kyllä se tuntuisi vähän semmoiselta Endgame-tyyppiseltä, että toi olisi niinku ollut hyvä lopetus niinku koko tämän niinku universumin kaikille tarinoille, mihin se on nyt branchannut viime aikoina, mutta kun mä tiedän, että on tulossa vielä toiset kaudet muista näistä spin-offeista, niin se just, että ei se sitten olekaan kuitenkaan se loppu, että en tiedä miten, että yhdistyykö nämä muiden spin-offejen niin kuin seuraavat kaudet ja niiden loput sitten tämän sarjan loppuun ja näkeekö niissä sitten jotain, mitä tämän sarjan jälkeen näkyy tai tapahtuu vielä, että se jää nähtäväksi täysin, että en oikein osaa yhtään sanoa, mitä suunnitelmia heillä on, mutta kyllä tämä oli sille tärkeä sarja, että jos nyt joku pitää valita näistä 3 spin-offista, mihin tämä on nyt jakautunut tuon emosarjan jälkeen, niin kyllä mä sanoisin, että tämä on se tärkein, The Ones Who Live. Joo, se on, mitä on ymmärtänyt, en ole itse mikään sillai zombi tällaisten juttujen fani, niin en ole katsonut mitään noista, mutta käsittääkseni on kuitenkin tosi iso franchise, ja oliko se jostain sarjakuvasta tai kirjasta alun perin se lähdemateriaali? Joo, sarjakuvasta alun perin. Joo. Että onko se niitä sarjakuvia lukenut? En ole enempää kuin varmaan se ensimmäisen osan, että niin ja sitten jotain kohtauksia sieltä ja täältä, mutta niihin en ole sen vertaa niin perehtynyt, että aika lailla se niin menee samaa rataa kuin toi TV-sarja, mutta sitten siellä on joitain tuommoisia isoja eroavaisuuksia, että joku hahmo saattaa elää paljon pidempään tai joku, no tuossa on paljon niinku
just muutettu jotain tarinoita tähän TV-showhun. Mun mielestä paljon paremmaksi tehty niitä, vaikka joidenkin pahisten character arcs periaatteessa, että niistä on tehty paljon parempia ja niistä on tehty enemmän moniulotteisia näistä pahiksista ja muistakin hahmoista. Kyllä mä tykkään, tai olen saanut sen käsityksen, että tämä TV-sarja sit on parantanut vielä monella tapaa sitä alkuperäistä lähdemateriaalia. Joo, tosta meinasin just kysyäkin, että onko sulla omaa mielipidettä tai tietoa siitä, että miten muut on ottanut kantaa sarjakuvan fanit siihen tuohon muuhun franchiseen, kun just toi, että tietää, jos on tollanen franchise tai tollanen, mikä sit on, mistä on tehty sarjakuvia, leffoja, pelejä, kirjoja, bla bla bla, niin jos sä tuut jossain tietyssä vaiheessa vasta siihen franchiseen mukaan, niin sä saatat tykätä siitä, koska sä et ole sitä tavallaan alkuperäistä lähdemateriaalia nähnyt tai lukenut tai muuta, kun sitten taas ne, ketkä on sieltä ihan alusta asti tullut mukaan, niin ei välttämättä sit tykkää ollenkaan, kun tietää, että millainen se alku on. Niin. Mutta niin, että ilmeisesti kuitenkin on hyvin sit, uskollinen sitä alkuperäistä sarjakuvaa kohtaan toi franchise muuten. On se aika lailla, joo. On se aika lailla. Se on tosi, miten sen sanoisi, graafinen, aika väkivaltainen ja vulgaari se sarjakuva. Et sit tietysti TV:n on pitänyt vähän himmentää tai laimentaa sitä silleen, että se esim. Ei kovin paljon saa kiroilla ainakaan näitä ns. Pahempia sanoja, mutta sitten taas sarjakuvassa ne voi sanoa mitä vaan, että niin, semmoinen selvä ero niiden välillä ainakin on. Joo, eli siinä ei ilmeisesti, tai no voi Suomesta jotenkin olla, mutta ei ole Jenkeissä K18-luokitusta ilmeisesti. Joo, ei ole. Onko se sitten K16 mun mielestä se Walking Dead-sarja ollut? Joo. Toi on kyllä myös semmoinen, minkä toisaalta ymmärtää, että vähän himmaa, ettei tule sitä suurinta ikärajaa, tai ettei joudu seuraavalle ikärajaluokitukselle vaikka, koska se aina rajoittaa sitä yleisöä, mikä tulee sitten näkemään sen kontentin, mutta sitten toisaalta tulee myös just mieleen, että jos siinä alkuperäisessä lähdemateriaalissa on tosi raffia settiä, niin on se vähän sillä, että jos sitten täytyy himmata, että ei olla samanlaisia kuin tämä lähdemateriaali, ettei saada liian korkeat ikärajaa, niin se on ehkä vähän semmoinen, mistä en tiedä mitään mieltä on. Mutta kaikessa on kaikkea voi katsoa monelta eri kantilta. Kyllä, juuri näin. Ja tuli mieleen semmoinen tuossa, että kun on seurannut näitä juttuja, just Walking Dead tosi pitkä aikaa, niin aina kun on joku tämmöinen isompi tarina on tullut siihen, niin melkein joka kerta on kaikki fanit ollut sitä mieltä, että ne teki tässä TV-showssa sen paremmin jonkun hahmon tai tälleen. Kyllä se kyllä se varmasti myös jakaa sille, että sitten on ne hardcore fans, just ketkä rakastaa sarjakuvia ja ei sitten oikein tykkää mihin tämä TV-sarja on mennyt, mutta niin, tuntuu, että nämä on äänekkäämpiä nämä TV-sarjan kannattajat ainakin, että sitä ei kuulu ainakaan kovin paljon, että näitä, ketkä on jättäytynyt tästä TV-sarjan katsomisesta pois ja sitten
on pysynyt niiden sarjakuvien kanssa. Joo, ja totta kai aina, koska ihmisiä on jokaisen junan, niin aina tulee olemaan ihmisiä, ketkä ei tykkää jostain ja ketkä tykkää jostain, niin jos kuitenkin pääosin toi jo niin kuin toi franchise uskollinen sille lähdemateriaalille, niin varmaan just pääosin myös ihmiset tykkää siitä. Ja sitten varmaan on niitäkin sit, ketkä just ei tykkää vaikka TV-sarjasta nimenomaan sen takia, koska se on uskollinen sille lähdemateriaalille ja ajattelee, että no me ollaan nähty tää jo, että me haluttaisiin jotain uutta, jotain muutoksia tai muuta. Niin, mutta ilmeisesti se on kuitenkin hyvin hoidettu. On se aika lailla hyvin hoidettu. Tietysti jotain kyseenalaisia päätöksiä on ne tehnyt siellä jossain ylemmällä portaalla, ainakin kausi 8 aikoihin, mutta niistä en tiedä sen enempää, miksi ne on tehnyt tämmöisiä typeriä päätöksiä ja silleen, olisi kiva kyllä joskus kuulla ja mä nyt viittaan tällä siihen, että yksi päähahmoista tapettiin ihan vaan, no tuntuu ainakin spekuloitiin sen takia, että saataisiin hetkellisesti katsojaluvut nousemaan, että ainoastaan semmoinen shock factor, että niin sitä tavoiteltiin ja sillä periaatteessa moni ajattelee, että se niin pilasi sen koko sarjan tulevaisuuden, että tämä hahmo tapettiin sitten. Joo, toi kuulostaa kyllä vähän semmoiselta counterintuitive, niin kuin, ristiriitaiselta, että tehdään päätös, mikä saa fanit vihaamaan meitä, jotta meidän katsojaluvut nousis. Juu, just näin. Ja sitten näyttelijä oli just ostanut talon sieltä kuvauspaikan lähettyviltä ja hänelle ei sit tosi myöhäisessä vaiheessa kerrottiin, että hei, sä oot muuten niin lähtemässä tästä showsta, että sun hahmo kuolee. Ja se oli just, että tämä oli yksi niistä ehkä jopa keskeisin hahmo melkein niin koko sarjasta alusta asti. Että niin, en tosiaan ymmärrä, mitä ne ajatteli sitten. Joo, ja tietyllä tavalla mä kuitenkin ymmärrän ton että toi on myöhäisessä vaiheessa kerrottu näyttelijälle, koska kuitenkin aina kun noista isoista plotpointeista kertoo yhtään kenellekään, vaikka olisi luotettavakin ihminen, niin se lisää just jonkun liikin tai muun spoilaantumisen mahdollisuutta, niin sillä lailla ymmärrän, mutta tuollaisessa tilanteessa kyllä vähän huonoon paikkaan tuli tollainen päätös. Joo. Ja milloin se sarja on alkanut? Se alkoi 2010, olisiko ollut lokakuussa, mutta en ole ihan varma. Joo, just sitä mä ajattelin just tuossa, kun kyselin noista, että kuin uskollinen on lähdemateriaaliin, kun tuntuu, että niinku silloin vielä ei olisi jengi osannut tehdä lähdemateriaalille uskollista kontenttia niin hyvin kuin nykyään. Niin. Joo, kyllä se, se alkuperäinen showrunneri, niin se oli tosi taitava ja silleen hyvä, osasi tehdä asiat hyvin, mutta hänellä oli vähän semmoinen visio, että kaudelta niin se alkaa enemmän niin poikkeamaan siitä lähdemateriaalista, mutta sitten hänet vähän potkittiin pihalle sieltä ja sitten tuli näitä muita showrunnereita vuosien varrella, ketkä sitten piti vähän enemmän edelleen tärkeänä tai arvossa sitä lähdemateriaalia ja ne jatkoi sitten sen seuraamista tietysti näillä pienillä muutoksilla, mutta kuitenkin. Joo. Jees. Oliko sulla muuta kyseisestä franchisesta tai sarjasta sanottavaa vielä? No, eipä sillä lailla muuta, että odotetaan innolla The Walking Dead City kausi 2 ja The Walking Dead Daryl Dixon kausi 2, että
olisiko se ollut joku toinen nimi myös sillä Daryl Dixon kanssa, koska se Book of Carol mun mielestä, semmoista nimeä mä oon kuullut siitä, mutta se jää nähtäväksi, mutta joo, niitä odotan innolla vielä ja joo, että ei ole ihan vielä ainakaan Walking Deadin tarina päättynyt. Mä toivon, että ne panostaa näihin sarjoihin, budjetti saisi olla aika korkealla, ainakin saisi olla samalla tasolla kuin The Ones Who Livesissä, ja niin, mä luulen, että se on tosi tärkeää, että usein Walking Deadissä on ongelmana ollut se budjetti, ja sitten pitkät kaudet, ja sitten kokonaisella kaudelle niin kun jaettu semmoinen vähän rajallinen budjetti, niin sen sitten huomaa, että on semmoisia hitaampia jaksoja, missä ei oikein tapahdu mitään, koska se on just niin kuin, jaettu niin monelle jaksolle kausi ja ei annettu riittävästi rahaa, niin niitä on pitänyt vähän jotain keksiä sinne ja semmoista filleriä, sanotaan näin. Toivotaan, että tämmöinen loppuu vähän ja niin. Yritän pysyä optimistisena franchisin suhteen ja niin. Eipä muuta aiheesta. Jees. Mut joo, seuraava uutinen täällä olisi, mennään alun perin vuoteen 2013 vai joo, kun puhuttiin siitä, että Watch Dogs-pelisarjasta olisi tulossa elokuva, jota olisi tekemässä Ubisoft Motion Pictures, Sony Pictures Entertainment ja New Regency, mitenköhän lausutaan, no kuitenkin. 2014 Paul Wernick ja Rhett Reese on laitettu käsikirjoittajiksi. 2016 on kerrottu, että sitä vielä työstetään sitä elokuvaa, ja vuoden 2016 jälkeen siitä ei ole mainittu yhtään mitään, kunnes nyt sitten 7 vuotta myöhemmin on ilmoitettu, että Watch Dogs-pelisarjasta on tulossa elokuva. Ja käsikirjoitus olisi Christy LeBlancin käsialaa, joka on käsikirjoittanut muun muassa Netflixin ranskankielisen Oxygen tieteisthrillerin, ja Watch Dogsin kerrotaan saavan tähdekseen mahdollisesti Sophie Wildin, joka on ollut Talk to Me-kauhuleffassa tehnyt näköjään läpimurtoroolinsa. Joo. 2013 on ilmoitettu 2013 on ilmoitettu siitä, että se elokuva olisi tulossa, kun itse peli on julkaistu vasta 2014. Mielenkiintoista. Oho, no joo. Mutta joo, tääkin on vähän semmonen niinku, että mä tykkään tosta Watch Dogs-franchisesta kyllä, mutta se ykkönen on ehdottomasti se, tai no kakkonenkin on hyvä, se on ainut mitä mä en ole loppuun asti noista 3 pelannut, että siitä mulla on vähiten tietoa, niin sen takia ehkä se ykkönen on mulle se tärkeämpi, mutta mitä on kuullut, niin monien mielestä se 2 olisi parempi, mutta toi 3 oli tosi monen mielestä floppi, ehkä just sen takia, kun no siis mä katsoin just vähän aikaa sitten YouTubesta tällaisen videon, missä puhuttiin siitä, että miksi toi pelisarja, mikä on tosi lupaava ja se premise on tosi semmoinen, niinku, on lupaava ja toimiva ja tällainen hyvä premise, niin miksi se floppas. Ja mä en edes tiennyt, että siinä, kun se ensimmäinen peli julkaistiin, niin jo sen ympärillä oli tosi paljon kontroversia, koska se traileri oli ihan erilainen kuin se peli. Et siinä näytettiin tosi paljon paremmat grafiikat ja muuta. Et sitä ihmeteltiin paljon, että miten niinku, sen ajan, kun ottaa huomioon, että se peli on julkaistu 10 vuotta sitten ja se traileri varmaan sitten niinku, tietenkin yli 10 vuotta sitten, että miten sen ajan konsoleilla on saatu niin hyviä grafiikoita ja muuta, ja sitten kun se peli julkaistiin, niin se ei ollutkaan mitään sinne päinkään.
Joo, joo, mä muistan tämmöisen. Joo, että ehkä just sen takia, kun mä en ollut niitä trailereita ikinä nähnyt, että mä vaan pelasin sen pelin, kun mä näin, että hei, tämmönen hakkeripeli näyttää tosi siistiltä, niin mulla ei ollut, tiiäks, sitä tiiäks, oletusta, että tässä tulee olemaan jotenkin tosi eeppiset grafiikat tai muuta, vaan mä menin suoraan siihen peliin ja siistiä, kun sä voit hakkeroida mitä vaan ja tehdä asioita, niin sen takia se peli oli mulle niin semmoinen positiivinen kokemus. Ja tuossa kolmannessa Watch Dogs Legion, mikä julkaistiin 2020 muistaakseni, joo, niin siinähän se isoin myyntipointti on se, että siinä on loputon määrä pelattavia hahmoja. Eli sä voit mennä kadulle ja vaan värvätä kenet tahansa sun jengiin, ja sit sä voit pelata sillä. Ja kaikilla on omat luonteenpiirteensä ja erikoiskyvyt ja muuta, mikä kuulostaa tosi siistiltä. Kuulostaa siltä, että sulla on niinku rajattomasti mahdollisuuksia. Mutta se, mikä siinä sitten loppujen lopuksi, mikä on niinku täysin loogista, mitä siinä loppujen lopuksi oli käynyt, oli se, että ne luonteenpiirteet, mitä siinä pelissä on, niin niitä on tosi vähän verrattuna siihen, tai suhteutettuna siihen loputtomaan määrään ihmisiä, mitä sä voit värvätä. Eli se yhdistelmä niitä hahmoja tai niinku eri luonteenpiirteitä ja erikoistaitoja ja muita, mitä sä voit saada, niin on loppujen lopuksi aika suppea. Ja sit kun ihmisillä on erilaisia taitoja ja muita, niin kaikki niistä ei ole mitenkään merkittäviä. Että silloin, no okei, siistiä, että tällä on erilainen auto kuin muilla, mutta että sillä autolla ei ole vaikka mitään erityistä muuta kuin, että samanlaista ei ole muilla, niin ei se hirveästi tuo mitään lisää siihen. Ja sit kun se on tosi suppea ja sä voit pelata kenellä tahansa, niin kukaan ei ole semmoinen, päähenkilö, ei ole yksittäistä päähenkilöä ja samalla kukaan ei loppujen lopuksi, kun kaikki on erilaisia, mutta kaikki on kuitenkin samanlaisia, niin kukaan ei niistä hahmoista oikein poikkea muista. Ei siinä ei sitten loppujen lopuksi olekaan mitään oikein poikkeuksellista. Okay, se toteutus ei sitten ollutkaan niin hyvä. Vaikka mä kyllä tykkäsin ihan siitä pelistä, ehkä niinku enemmän sen gameplayn takia just, että se niinku just se, no mistä tykkäsin niissä kahdessa aikaisemmassakin, niin se, että sä pystyt just hakkeroida ja voit vähän niinku päättää sitä sun omaa lähestymistapaa tehtäviä, etteikö sä meneekö sä aseitte kanssa vaan sisään ja ammut kaikki, vai onko sä jossain 100 metrin päässä ja hakkeroit niiden tietokoneet ja sillä stealthisti murtaudut sinne, vai mitä sä teet, niin se on tosi siistiä. Ja myös se, että no ehkä tässä kolmannessa se vähän epärealistisempaa, mutta varsinkin siinä ykkösessä, että niin teoriassa kaikki, mitä sä pystyt siinä niin hakkeroimaan, niin olisi mahdollista oikeastikin. Totta kai ei nyt välttämättä niin helposti, että nappia painamalla sä saat jonkun kaasuputken maan alta räjähtämään, että ei ehkä noin helposti ja noin nopeasti, mutta katoin just joskus, no on tästä jo aikaa, silloin kun mä sen pelasin joku 10 vuotta sitten läpi sen pelin, niin katoin YouTube-video, missä oikea hakkeri niinku reagoi siihen ja katsoi, että miten realistinen se on, niin se sanoi, että okei, että kaikki mitä siinä videossa näytettiin, niin oli sellaista, että kyllä se oikeasti olisi mahdollista tehdä. Mutta toi kolmasosa sit, no se on tietenkin selitetty sillä, että se sijoittuu lähitulevaisuuteen. Sitä vuotta ei mainita, mutta ilmeisesti johonkin niin kuin 2030-luvulle, että 15 vuotta tulevaisuuteen siitä päivästä, kun se julkaistiin, niin siinä on sitten enemmän tämmöistä niin kuin vähän futuristisempaa teknologiaa, että tosi paljon niin kuin itsestään ajavia autoja ja droneja ja niin kuin että se on teknologiaa, mitä ei ole vielä olemassa, mutta ei ole kuitenkaan kaukaa haettu, että ei ole mitään teleportteja tai muita. Joo. No tuossa tulee vähän mieleen toi Cyberpunk 2077 mieleen, että se on just vähän tollaista. Siinä voi hakkeroida paljon ja just tälleen. Sä voit vihollisia eliminoida eri tavoin, kun sä fiksusti käytät sun hakkerointitaitoja ja sä voit just
ympäristössä kaikenlaisia valvontakameroita ja mitä vaan, vending machines, siis tosi paljon kaikenlaista, mitä siellä on ympäristössä, ja myös vihollisia, kun niillä on niitä implantteja tai tämmöisiä cybernetic implants, niin niitä voit myös hakkeroida, niin joo, tulee mieleen vahvasti just C-peli tästä. Joo. Ja tosiaan tuosta leffasta sit just se, että just noiden kaiken kontroversin ja muun takia, niin tulee vähän semmoinen, tiiäks, skeptinen fiilis siitä, että mahtaakohan sitten tääkään toimia, vaikka potentiaalia sillä on. Mutta toi Joo. saa sitten nähdä ja kyllä innolla odotan. Tykkään kuitenkin tuosta franchisesta ja varsinkin just se gameplay on semmoinen, mistä tykkään. Että Ubisofthan ei ole firmana muutenkaan hirveän paljon, tai on saanut paljon kehuja, mutta on myös kaikesta, mistä on saanut kehua, on myös saanut paljon paskaa niskaansa. Että voi olla, että joku toinen firma olisi noikin hoitanut paremmin. Mutta varmaan joku toinen firma olisi hoitanut huonomminkin. Et. Niin. Joo, sen voisin sanoa tässä, että mä en ikinä itse oikein päässyt tähän Watch Dogsiin mukaan, koska just sen controversyn takia siellä alussa, kun oli sitä, että se olisi graafisesti downgradattu niin tosi paljon niistä trailereista, ja jotenkin se oli tosi iso juttu siellä, ja sitä tuli niin joka tuutista niin vastaan uutisia aiheesta, niin jotenkin sit en ollut sillä kiinnostunut siitä pelistä ollenkaan, ja sitten tuli jatko-osa jossain vaiheessa, ja se oli vähän sama, että kun en ollut siihen ykköseen en ollut kiinnostunut siitä, niin sitten se kakkonenkin jäi silleen vähän, ehkä jotain pari videot siitä saatoin katsoa, mutta en ollut tarpeeksi invested siinä, että olisin enempää sitä seurannut. Ja itse asiassa tätä Legionia niin en ollut edes kuullutkaan, että tämmöinen oli tullut ulos. Se on näköjään 2020 tullut, ja tai voihan se olla, että on jossain tullut vastaan, mutta on täysin unohtanut, kun ei ole silleen kiinnostanut. Mutta toi cover artti on ihan mielenkiintoinen siinä, että siinä on tuommoinen joku tyyppi, se on tuommoinen ihme possumaski päässä, ja tosi eri fiilis tuleeko niistä aikaisemmista peleistä. Et joo, en tiedä siitä tuosta Legionista kyllä mitään. Joo, että kyllä vaikka mä tykkäsin siitä Legionistakin, niin kyllä se mun mielestä on niinku, no okei, tietyllä tavalla se on parempi, koska se on uudempaa teknologiaa, se on ainut noista, mikä on PS5:lle julkaistu ja muuta, mutta ehkä muuten ne gameplay-mekaniikat ja story ja muu, niin on se, sanoisin, että se on heikoin kuitenkin näistä kolmesta, mutta kannattaa kuitenkin pelata, jos on mahdollisuus, niin ainakin se ykkönen ja varmaan kakkonenkin sanoisin, ja niin kuin unohtaa se, että niin kuin ottaa huomioon vaan se, että okei, tämä on 10 vuotta vanha peli, tässä on 10 vuotta vanhat grafiikat, niin se on kyllä hyvä, ja mä itse sanoisin, että jos katsoo jotain Let's Play tai muuta, niin siitä ei saa ihan sitä samaa fiilistä kuin se, kun sä pääset itse hakkeroimaan ja stelttaamaan ja strategisoimaan, rakentamaan strategioita siinä hyökkäykseen ja muuta. Et jos on mahdollista, niin kannattaa kyllä itse pelata ne ainakin 2 ekaa peliä. Joo. Varsinkin jos tykkää kaikesta tollasesta hakkeria, teknisestä ja muusta jutusta. Ja siinä on pian semmoista poliittista juttuakin, että siinä on just tällainen firma, joka vakoilee sit niillä on tällainen järjestelmä, joka tai tavallaan niin kuin tietokanta, jossa on kaikki maailman ihmisten tiedot, että ne pystyy sitten
valtio pystyy estämään rikoksia helpommin kuin joka kadun kulmalla on kamerat, jotka tunnistaa ihmisten rikokset tai näkee rikokset ja sitten siellä tietokannassa on ihmisten kaikki tiedot, niin ne saa heti tietoa, että kuka sen rikoksen on tehnyt ja muuta, mutta siinä menee sitten samalla ihmisten yksityisyys, niin tämä tavallaan päähenkilö siinä ykkösessä, joka on tällaisessa DedSec-hakkeriryhmässä, niin se hakkeriryhmän toi tavoite on sitten tehdä tämmöinen poliittinen, ne on tällaisia aktivisteja, jotka sitten hakkeroi sitä vastaan ja on sitä mieltä, että ihmiset tarvii sen yksityisyyden ja tässä niinku, tämä rikkoo ihmisoikeuksia tämä iso järjestelmä. Okei. Kuulostaa ihan mielenkiintoiselta ja just, että on kyllä samaa mieltä, mitä sanoit, että jotkut pelit pitää tosiaan itse pelata, että niin ymmärtää, mikä niissä on sitten niin kiehtova, että pääsee siihen gameplayhin mukaan. Ja niin just vaikka Death Stranding, se on tosi semmoinen, kun sä pelaat sitä itse ja pelaat sitä tarpeeksi, niin kun sä just, mä vihaan käyttää tätä sanaa, mutta niin immersoidut siihen, niin se on semmoinen tosi hieno kokemus ja mikä ei todellakaan, en usko, että välittyy niin videon kautta, että niin jos katsoo siitä jotain videota, niin sehän on periaatteessa pelkästään kävelyä ja se vie paketteja ja jotain pientä ampumista jossain kohtaa ja kummituksia, mutta niin, että jollet sä itse sillai ruorissa siinä, niin ei se sitten ole mitenkään erikoinen peli. Joo. Mitä helvettiä ootas? Mulla lähti yhtäkkiä jostain joku, mä en tiedä mitä mä tein ja mulla aukesi 5 eri ikkunaa ja jostain lähti musiikki soimaan täysillä. Okei. Mä olin laittamassa valmiiksi seuraavan uutisen artikkelia ja en tiedä mitä tapahtui. Joo, okay. No, Nice. That just happened. Mut joo, oliko sulla vielä Watch Dogsista muuta sanottavaa? Eipä oo. Joo, yes. Tai niin, olisiko sulla jotain, toi oli mun uutinen, niin olisiko sulla jotain elokuviin tai sarjoihin liittyviä uutisia tähän väliin? No ei sillä lailla, että se on oikeastaan täällä myös listattu, se tulee myöhemmin vastaan toi mistä on kiinnostunut, että joo. Ei sillä lailla tähän väliin ole mitään. Jees. Tosiaan ajattelin, että tällä kertaa viime mediaminuuteista oppineena niin vedettäisiin järjestyksessä nyt, että nyt kun aloitettiin elokuvista, niin mennään elokuvat loppuun ja siirrytään sitten peleihin, vaikka tässäkin käytiin nyt pelejä läpi, mutta kuitenkin. Joo. Joo, seuraava uutinen olisi, että voi ei nyt lähteä taas joku video pyörimään. Noin. Joo. Eli seuraava linkki se on. Jep. Seuraava uutinen olisi sitten tämä, että Super Mario Bros. Elokuva on saamassa jatko-osan, tai näin sanotaan jatko-osaksi. Siinä announcing-videossa, julkistusvideossa ei sanottu, että se olisi nimenomaan jatko-osa, vaan sanottiin, että seuraava elokuva Super Mario Brosin maailmassa on tekeillä. Ja se on saamassa ensi-illan näillä näkymin se on mikäs kuukausi toi tammi-helmimaalis, huhtikuun 3. päivää 2026, parin vuoden päästä siis, olisi tulossa ensi-ilta. Ja täysin samat sillain päätekijät tässä olisi, että Nintendo ja Illumination yhdessä, jotka teki sen ensimmäisenkin, olisi tekemässä sitä, ja ohjaajina samat Aaron Horvath ja Michael Jelenic. Ja animaatio olisi alkamassa pian. Ja sen enempää tästä ei kerrottu muuta kuin, että siinä on bright and fun story, iloinen ja
kirkas tarina, mikä laajentaa sitten ensimmäisen elokuvan tarinaa. Ja sitten tässä näköjään jostain syystä siirrytään tässä artikkelissa ihan eri aiheeseen. Mutta joo, tollanen olisi tulossa. Ja joo, siis toi ihan sillain innolla odotan kyllä tulevaa Mario-universumiin sijoittuvaa leffaa. Että se alkuperäinen se viime vuonna julkaistu leffahan sai tosi tietyllä tapaa ristiriitaisen vastaanoton, että kriitikot haukku sen pystyyn ja fanit sitten taas rakasti sitä, minkä niinku tällainen ihmisenä, joka ymmärtää niinku elokuvia sillain elokuvalliselta kannalta, niinku, en nyt sano, että on mikään elokuva ekspertti tai muuta, mutta ehkä enemmän kuin perusdallaaja, niin ja ihmisenä kuitenkin, joka myös, jolle Nintendo ja Super Mario on tosi iso juttu, niin mä ymmärrän sekä niitä kriitikoita että niitä faneja, koska elokuvallisestihan tossa ei ollut yhtään mitään sellaista, mitä niinku, lasten elokuvat ei olisi tehnyt jo 50 kertaa tai 500 kertaa. Eli se juoni on perus, on päähenkilö, tapahtuu joku paha juttu, päähenkilö lähtee seikkailulle, päähenkilö estää tai niinku pelastaa niinku korjaa sen pahan jutun. Semmoinen ihan perusjuoni, että ei millään tavalla poikkeava eikä erityinen. Että elokuvallisesti tossa ei ole mitään spessua. Mutta sitten niinku Mario-fanin kannalta, niin toi oli tosi siistiä sillai nähdä just niitä, hahmoja, kenen parissa tavalla on kasvanut ja elänyt koko elämänsä, ja miten paljon siinä oli kaikki referenssejä, siis siinä on niinku satoja referenssejä, mitä niinku vieläkin löydetään lisää ja tollai, ja niinku ne on visuaalisia referenssejä, ne on jotain tällaisia, ne voi olla ihmisten nimiä, ne voi olla musiikkia, niinku tosi paljon kaikkia referenssejä eri peleihin ja muihin niinku Nintendon ja Marion, pääasiassa Marion, mutta muistakin Nintendo-peleistä ja niiden maailmasta. Että yli 40 vuoden ajalta referenssejä siinä, niin se on fanina tosi siistiä oli kyllä nähdä, että ajattelisin, ja mitä muutkin on nyt jälkeenpäin sanonut, niin toi leffa on hyvä lapsille, jotka tykkää just animaatioleffoista, tollasista seikkailuista ja tollai, ja sit Mario-faneille, mutta sit jos sä oot vaikka teini tai aikuinen, ja Mario ei ole iso juttu, niin sellaiset ihmiset sit ei saa siitä alkuperäisestä varmaan, en usko, että saa juuri mitään irti. Joo. Että tuolla on semmoinen vahva tommonen target audience periaatteessa sitten. Joo. Ja tossakin on just se, että kaikki noi oikeastaan näyttelijät ja tekijät, mitä on haastatteluista kuullut, niin on just sellaisia isoja Mario-faneja, ketkä on kasvanut Marion parissa, että selvästi niinku faneilta faneille, mutta ehkä just se ongelma, että koska se on faneilta faneille, niin sitten taas semmoista uutta yleisöä se ei sit kiinnosta, että en sit tiedä, riippuen mikä toi seuraava elokuva, mikä on tulossa tohon maailmaan, niin mikä se on, onko se joku spin-offi vai onko se ihan suoraan jatko-osa, niin ehkä siinä sitten tehdään sit vähän eri lailla se, että tuodaan myös vähän niille, kenelle Mario on vaikka uusi juttu tai muuta, mutta kuitenkin unohtamatta niitä faneja, kenelle se lähtökohtaisesti on tehty. Joo. Mä katson tätä rooleissa välilehteä täällä Google Housea, niin siellä on mielenkiintoisesti, en tiennyt, että Carrie Payton, ketä oli myös Walking Deadissä, niin näyttelee tässä ekassa Super Mario-leffassa, tai tässä 2023 leffassa jotain pingviinikuningasta.
Okei. Joo, se on siis ihan tosi lyhyt rooli siinä elokuvan alussa, että kestää joku pari minuuttia ehkä, kun se näkyy siinä, mutta joo. Okei. Ja Joo. toi niinku casting oli myös semmoinen, mitä kritisoitiin, koska niinku, varmaan näet, niin siinä on ihmiset, ketkä on nykyään kaikissa elokuvissa. Joo. Heitetty siihen pääosaan tai niinku siihen castingiin, päärooleihin ja muihin. Joo, siellä onkin Chris Pratt. Ja mä muistan, että tässä oli joku iso juttu just. Liittyisikö se just Chris Prattiin, että se on Mario? Mun mielestä se oli joku iso tämmöinen controversy myös. Joo, oli juu. Mutta en mä tiedä, ihan hyvin ne sit loppujen lopuksi mun mielestä hoiti asian. Pitäisikö joskus katsoa, onkohan toi tulos johonkin, mun mielestä se on Sky Showtimes, mutta meillä ei sitä ole, että olisiko se tulos johonkin tyyliin Viaplayhin tai muuhun, että pystyisi katsoa sen, kun se on myös suomenkielisillä dubbauksilla on tehty, ja en ikinä itse tykkää katsoa dubbauksilla oikeastaan, niin mutta olisi kiva kuitenkin jotenkin, en mä tiedä, tässä kohtaa mua kiinnostaa, että miten ne hoitaa sit Mario ääninäyttelyt. Niin. Joo. Siellä on näköjään kans tuttu nimi taas, Phil LaMarr, ja se on oli Metal Gear Solidissa ainakin 2. ja 4. ja vissiin Metal Gear Risingissakin jotain hahmoa näytteli. Et kyllä siellä pari tämmöistä muutakin niinku sillä tuttua nimeä on näiden lisäksi näiden isojen nimien. Joo. Keegan Michael Key. Joo, kyllä siellä on paljon kaikkea. Joo. Ja tosiaan tässä jostain syystä tässä artikkelissa, mistä lukee, mistä mä tätä luen, niin mennään seuraavaksi tuossa siihen, että Legend of Zeldasta on tulossa live action elokuva, mitä nyt en sillä lailla tarkemmin mene siihen, kun se on marraskuussa ansattu, mutta odotan myös innolla sitä. Sitten jos siitä tulee lisää tietoa tai kun tulee, niin mediaminuuteissa sitten puhutaan siitä lisää. Mutta joo, olisiko seuraavan uutisen aika? Juu, mennään seuraavaan uutiseen. Se onkin näköjään, joo, tämä onkin hauska uutinen. Eli tosiaan ensimmäisessä mediaminuuteissahan puhuttiin, että on tulossa uusi Nalle Puh-kauhuelokuva. Ja nyt on ilmeisesti sitten nämä tekijät kertonut, tai tässä lukee, että uhannut, en tiedä onko se miten tosissaan, mutta en tiedä, jotenkin tuntuu siltä, että tämä tulee tapahtumaan, että ne aikoo tehdä tällaisen tekijän oikeuksista vapautettujen Disney-hahmojen multiversumin, Avengers-tyyppisen, jossa kaikki sitten taistelis keskenään ja vastakkain ja muuta, mikä niinku mä en normaalisti nyt, niinku multiversumi on ollut mun mielestä aina tosi mielenkiintoinen idea, jo ennen tiiäks Marvelin ja muiden näitä ennen kuin multiversumista tuli iso juttu MCU ja muiden myötä, niin mä ajattelin, mä en haaveilliskidinä, että olisi siistiä, kun tulisi just jotain, tiiäks, Mario ja jonkun, en mä tiedä, Donkey Kongin, no huono esimerkki, mutta vaikka Mario ja Banjo-Kazooin yhteispeli, ja digasin tosi paljon sit, kun tuli Mario ja Sonic at the Olympic Games, missä oli Mario-hahmo ja Sonic-hahmo, ja tollanen universumeiden sekoittaminen oli aina tosi siistiä mun mielestä, mutta nyt MCUn jälkeen, kun tuntuu, että kaikesta tehdään multiversumia ja muuta, niin on vähän mennyt maku siihen, mutta tässä kohtaa se ei haittaa, koska tämä nyt muutenkin vaikuttaa vähän tämmöiseltä parodiatyyppiseltä ja muuta. Tämä vaikuttaa kyllä tosi kivalta idealta ja olisi hauska sit nähdä. Ja täällä näköjään lukeekin, että tuoreen tiedon mukaan
Avengers-tyyppinen elokuva Puniverse Monsters Assemble valmistuu jo ensi vuonna. Joo, kyllä. Et Ne en sit tiedä, toi Monsters Assemble-nimi siinä, kun sanotaan, niin onkohan se miten, kun sehän on Avengersin Avengers Assemble, että sitä ei kyllä ole, en tiedä miten tarkkoja tekijänoikeuksien kanssa olla, että suuttuuko Marvel sitten, että kun heitetään tollainen viittaus Avengersiin, mutta... Niin, en tiedä sitten, mutta aika nopeasti näitä elokuvia nyt tekee, kun oliko se nyt siis viime vuonna, kun tuli se ensimmäinen Blood and Honey, ja Joo. sitten tuli vai nyt on vissiin tulossa jatko-osa siihen, ei ole tullut vielä, ja sitten nyt puhutaan jo näistä just tämä Monsters Assemble valmistuu jo ensi vuonna, että aika nopean tahtiin kyllä takoo näitä nytten. Joo, ja sittenhän täällä lukee myös, kun katsoo tätä artikkelia, että siinä nähdään hirviömäiset versiot ainakin hahmoista Nallepu, Nasu, Tikru, Bambi, Peter Pan, Helinäkeju, Hullu hatuntekijä ja prinsessa Ruusunen, ja useat näistä hahmoista ehtivät saada omat seikkailunsa ensin. Elokuvat Bambi the Reckoning ja Peter Pan's Neverland Nightmare julkistettiin jo aikaisemmin, että ennen Puniversia pitäisi tulla niin kuin toi Nallepuhin jatko-osa, Bambi-leffa ja Peter Pan-elokuva. Wow. Wow, joo. Ne on kiireisiä. Joo. En mä tiedä, en ole vieläkään kyllä kattonut ensimmäistä, että Sandra ei välillä kysyä, että milloin katsotaan. Se pitäisi kyllä jostain etsiä. Se oli jossain ostettavana tyyliin 3 eurolla digitaalisesti, että voisi katsoa, jos tässä joku päivä sitten kattoisi sen. Pitäisi kyllä ihan tällaisen sivistysaukon tukkimisen vuoksi. Juu, kyllä. Itekään en ole vielä katsonut sitä, mutta pitää ehdottomasti joku kerta, ja ehkä sitten odotan, että jatko-osa julkistetaan, niin voi sitten ehkä katsoa ne aika lähekkäin sitten toisiaan. Jep. Joo. Tai sitten odottaa, että julkaistaan kaikki, mitä tuossa lukee siihen Puniversiin asti, ja sitten katsoo kaikki kerralla, pitää tämmöisen Disney-murhamaratonin. Juu, no se voisi olla. Joskus Halloweenin kunniaksi. Juu. Olisi siistiä, kun ei olisi mitään tekijänoikeusjuttuja tai muita, niin voisi tehdä tällaisen live-katsomuksen tuolla jossain YouTubessa, että katsotaan yhdessä chatin kanssa ne. Jep, se olisi hauska kyllä. Mut joo, tää on kyllä mielenkiintoinen universumi, ja tosiaan jos ottaa asioita vakavasti, niin tää ei varmaan ihmisiä vituttaa tää koko juttu, mutta itse digan, koska otan tän enemmän semmosena vitsinä. Niin. Joo. Oliko sulla sit siitä enempää? Ei kai mulla oo. Joo. Eli sitten olisi näköjään tiedossa viimeinen elokuviin liittyvä uutinen. Ja joo. Tätä vähän ihmettelen, että miten tämä mahdetaan toteuttaa, mutta tullut ilmoitus, että hittipelisarja The Sims kääntyy elokuvaksi, ja tuottajana olisi Margot Robbie, joka näytteli just viime vuonna julkaistussa Barbie-leffassa Barbia, ja monet varmaan tuntee DC:n elokuvista Harley Quinninä tämän Margot Robbien. Ja tämä on sellainen kyllä, mistä ihmettelee, että miten tämän saa elokuvaksi. Joo, tämä tuli täysin yllätyksenä itsellekin, ja en olisi ikinä uskonut, että Simsistä jotenkin tehdään elokuva. Siis sehän on tosi hauska peli, ja kaikki tietää sen, mutta joo, että elokuvana en tiedä sitten, miten ne meinataan tosiaan toteuttaa.
Se on semmoinen, miten se nyt kuvailisi, simulaattori videopeli, niin en tiedä. Joo, ihan jotenkin, en tiedä sitten, että jotenkin käsittämätöntä, että miten ne meinaa sen sitten tehdä. Niin, itselle tulee mieleen, että siitähän voisi saada loppujen lopuksi tosi diipinkin, että jos siinä on, kun on tämä simulaatioteoria, onko se sen nimi, mutta kuitenkin teoria, että kaikki ihmiset elää simulaatiossa, on oikeasti tällainen teoria olemassa, mikä on tosi mielenkiintoinen, niin jos siinä onkin joku tällainen juttu, että jengi saa tietää tuossa maailmassa, että ne elää simulaatiossa ja saa tietää, että ne on Sims-pelin hahmoja ja ne ei oikeasti pystykään ohjaamaan mitään. Ja, kai siitä voi sit tollain tehdä aika mielenkiintoisenkin, mutta jos siitä, jos siitä vaan tehdään semmoinen, että hei, eletään elämää, niin se ei varmaan hirveän mielenkiintoista ole. Joo, no ehkä sitten jos semmoisen elementin ottaa mukaan, niin siinä voi jotain sillä saada aikaiseksi. Joo, mulla oli tosiaan heti mielessä vaan se, että just että Sims-pelin sisällä siellä maailmassa, että jotenkin ne jotkut hahmot elelee siellä ja tälleen, mutta niin, ehkä just jos sinne tulee joku NS-pelaajahahmo, ketä niitä kontrolloi tai jotain, niin se voisi olla ihan jännä vissiin sitten. Niin. Ja varmaan vähän samalla, että kuin muissa näissä, niin kuin vaikka Super Mario Bros. Että varmaan paljon kaikkia referenssejä toivottavasti tulee sitten olemaan siinä leffassa ainakin, että itse on aika kova Sims-fani, että olisi kiva nähdä ehkä jotain vähän tuommoisia, no ehkä Sims 2:nkin ajoilta jotain, ehkä jotain tuttuja hahmojen nimiä tai tämmöisiä, voisi olla ihan hauska. Jep. Ja just ajattelin, tuli toi teoria mieleen, toi simulaatioteoria siitä, kun silloin kun kuulin, että Barbista tehdään elokuva, niin ajattelin, että niinku, miten Nukesta saadaan elokuva. Niinku, tiedän, että on tehty niitä Barbie-animaatioleffoja joskus 2000-luvun alussa, ja mulle tuli mieleen, että sellainen live-action-versio. Ja ajattelin, että eihän niinku, tässä ole mitään järkeä, mutta olihan sehän niinku oli tavallaan Barbie-elokuva oli yksi iso poliittinen kannanotto, mikä niinku, vastusti patriarkkaa ja sukupuolten välistä eriarvoisuutta ja muuta. Että se ei todellakaan ollut vaan elokuva Nukesta, niin ehkä tässäkin on jotain paljon muuta kuin elokuva elämäsimulaattorista todennäköisesti. Varsinkin sitten kun ajattelee, että Margot Robbie, joka oli tekemässä tai niinku näytteli pääosaa Barbissa, niin on tuottamassa tätä ja on tuottamassa, vaikka tuottaja nyt ei nyt tarinallisesti päätäkään, mutta tuottaja pystyy myös sanoa, että ette tee yhtään mitään, jos se ohjaaja ja käsikirjoittaja on eri mieltä kuin mitä hän. Niin. Joo, kyllä tässä varmasti tulee ole jotain tuommoista diipimpää myös, että just, että ei seurata just pelkästään jotain Sims-perheen elämää koko aika, että siinä on joku, varmaan tulee olemaan joku diippimpi meaningi tai meaningi ja näin edespäin. Joo, ja yksi semmoinen asia, mitä mä voisin kanssa kuvitella, että mihin se voisi ottaa kantaa on, että kun kuitenkin toi on videopeli ja tavallaan tietokone ohjaa niitä, niin senhän voisi heittää tällaiseksi niin kuin nykypäivän, niin kuin tällaiseksi metaforaksi nykypäivästä, miten kaikki ihmiset on nykyään laitteiden ja muiden vankina ja tavallaan kaikki tietokoneet ja puhelimet ja muut ohjaa ihmisiä niin kuin oikeastikin, että sillä voisi jotenkin verrata sitä oikeaa elämää videopeliin. Niin, kyllä. Joo, ja varmasti ne jotain tuommoisia tulee tekemään. Tai no toivottavasti. Eihän sitä ikinä tiedä, mitä ne sitten leipoo. Jep.
Ja jos jotain erityisesti kiinnostaa, tästä ei ole hirveästi kerrottu, mutta toi ohjaajaksi on näköjään kiinnitetty Marvelin Loki-sarjassa työskennellyt Kate Herron, joka vastaa myös käsikirjoituksesta yhdessä Brian Redmanin kanssa. Ja muun muassa Margot Robbin vetämä Lucky Chap-yhtiö tuottaa elokuvan yhdessä Vertigo Entertainmentin kanssa ja pelin julkaisija Electronic Artsin kanssa. Eli varmaan jotain, kun EA on kyseessä, niin varmaan tässä elokuvassa sitten tulee olemaan joku, että joudut maksamaan, että näet lopputekstit tai muuta. Mahdollista. Ja siis lopputeksteilläkin on se on jaettu 2 eri pakettiin. Niin totta, on erikseen niin kuin näyttelijät ja sitten muut kameran takana työskentelevät. Niin, jep. Ja sitten on tietenkin post-credits, tämä lopputekstien jälkeinen kohtaus, mistä täytyy maksaa, ja täytyy myös maksaa, että näkee intron ja muuta. Jep, juuri näin. Joo. Mutta joo, tämmönen ilmeisesti tulossa, ja tästä ei tosiaan muuta ole sit kerrottu vielä. Mutta pysykää kuulolla, niin kuulette sitten, kun tästä kerrotaan vähän jotain lisää. Ja jos haluatte nähdä, kun pelataan Simsia, niin seuratkaa tätä kanavaa ja Twitchiä, ja saattaa olla, että joskus vielä pelataan Sims 4 ja varsinkin Sims 5 sit, kun se julkaistaan. Sellainenkin on tulossa. Jep. Joo. Mutta joo, oliko sulla Simsistä lisää asiaa? Tai ylipäätään elokuvista? Näköjään ei enempää elokuvauutisia mulla ole. Eipä taida olla. Tietysti Simsistä voisi puhua kauankin, mutta ehkä nyt ei mennä siihen kuitenkaan, kun se on. Mä oon sulle avautunut jo mun Sims-frustraatioista joskus aikaisemminkin, ja en halua kuulostaa rikkinäiseltä levyltä. Jees. Joo. Oliko sulla peleihin liittyvää uutista? No ei taida kyllä nyt olla peleihinkään liittyviä uutisia enää, ainakaan tältä kuukaudelta. Joo. No joo, mullakin on vain 2 uutista täällä jäljellä. Täällä on näköjään käynyt niin, että GTA 6 kehittäjä on vahingossa liikannut muutamia yksityiskohtia GTA 6:sta. Ja täällä on kuvia siitä, joissa ei kyllä hirveästi, ne on tosi nopeasti otettu, etten sit näistä kuvista ei mitään selviä oikeastaan mulle ainakaan, mutta kuvatekstien mukaan. Ja mitä tää on? Okei, täällä on. Justiin näköjään 3 päivää sitten tullut ilmoitus. Never mind. 3 päivää sitten ilmoitettu, että oli fake juttu. Okei. Nice. Cool. Sellaista, okei. Joo, ei sittenkään. Ei mennä tähän sittenkään. Täytyy näköjään tarkistaa artikkelit kaikki vielä uudestaan ennen kuin alkaa äänittämään, kun tosiaan kuukauden ajalta heitetään artikkeleita tonne Google Docsiin, että mistä halutaan puhua, niin näköjään voi tulla sitten tieto, että mikään tästä ei pidä paikkaansa. Mutta joo, mennään sitten seuraavaan uutiseen. Eli 2 päivää sitten on ilmoitettu, että näyttää siltä, että Minecraftista on tulossa oma PS5-versio, mikä niin kuin on sellainen, mitä on odottanut, tai niin kuin en sillä odottanut, kun en pelaa Minecraftia juuri koskaan, mutta on ihmetellyt, että miksei ole jo olemassa, varsinkin kun esimerkiksi jos pelaa PS4-versio Minecraftista PS5, niin siellä on esimerkiksi ray tracing-mahdollisuus, mitä niin kuin ei ole PS4, mutta on PS5, ja se on niin kuin harmaana siellä, että sitä ei voi laittaa päälle. Että se on, niin kuin, että miksi sellainen sitten olisi. Ja nyt ilmeisesti on tuolla PlayStation Networkin backendissä täällä vähän niin kuin koodissa löytynyt
asioita, jotka viittaisi siihen, että PS5-versio Minecraftista olisi tulossa. Ja se on kyllä tosi semmoinen, ehkä sit lataan sen taas, tai no niin, jos se maksaa erikseen, niin en mä sitä kyllä osta sen takia, mutta mitä on nähnyt noita ray tracing juttuja Minecraftista ja muuta, niin sit kyllä varmasti testaisin uudestaan. Että toi Minecraft on sellainen peli, että mä en siitä survivalista hirveästi sillai enää nykyään välitä. Et se oli kiva. Sitä oli kiva välillä pelata jonkun toisen kanssa. Yksin se on mun mielestä tosi tylsää. Jonkun toisen kanssa voi välillä olla ihan kiva, mutta se creative mode, mä oon aina tykännyt kaikesta, missä saa luoda asioita. Ja varsinkin nyt, kun on tullut ilmi tällaisia tai keksitty keinoja rakentaa niin kuin oikeasti toimivia tietokoneita Minecraftin sisällä, niin aina silloin tällä on mennyt sinne ja koittanut keksiä, että miten voisi luoda jotain koneita jonkun redstonein tai muun tällaisen avulla. Ja että se luova puoli siinä on se, mistä mä tykkään kyllä. Mutta ei kyllä hirveän usein tuu pelattua, että kyllä on sen taas jonkin aikaa sitten poistanut, että mahtuisi muita pelejä pleikkarille. Mutta sillain hyvä peli, mutta siihen myös kyllästyy nopeasti. Joo. Samat kokemukset mulla, että vähän niin kuin tulee, jos sen sanoisi, sykleittäin, että tulee niin kuin semmoisia kausia, että tulee paljon enemmän pelattua sitä ja sitten kyllästyy, tulee täysstoppia, niin kuin unohtuu Minecrafti pitkäksi aikaa ja sitten ehkä tulee jossain vaiheessa taas semmoinen, että hei, pitäisikö pelata pitkästä aikaa Minecraftia, sitten taas avaa sen ja tulee ladattua paljon modeja yleensä, kun mä pelaan PC:llä, niin tulee lisättyä kaikkea sinne ja pelattua vähän aikaa ja sitten taas paussia. Mutta joo, kyllä mä sanoin, että noin modit on ainakin henkilökohtaisesti tosi tärkeitä, kun on pienestä asti pelannut Minecraftia, että kyllä se sillai, vaikka sitä päivitetään edelleen, tulee uusia juttuja, niin kyllä mä kaipaan niin jotain uutta puhtia siihen sitten, että jotain, että no yksi modi, minkä mä latasin, oli, että siinä oli niin lämpötilat, että sun piti pysyä lämpimänä ja sitten oli myös tämmöinen janomittari ja kaikkea tämmöistä, niin mun mielestä ne tuo paljon lisää siihen ja antaa sitten vähän niin kuin sanoin, niin puhtia pelata vielä jonkin aikaa ja tälleen. Joo. Itekin nyt miettinyt just, että olisiko, kun en mä kyllä varsinkaan nykyisellä rahatilanteella tai taloudellisella tilanteella, niin mielellään ostaisi uudestaan Minecraftia, mutta on miettinyt, että olisiko joku ilmainen Minecraft jossain tarjouksessa tai muuta, että kun pleikkarille tai konsoleille ylipäätään ei hirveän usein ole modeja, että ihan muutamia sellaisia tulee mieleen, missä on joku oma modi, tällainen sivusto pelin sisällä, ettei voi mistään itse ladata mistään third party sivustoilta. Että Minecraftia olisi paljon kivempi itsekin pelata, jos olisi just modit saatavilla, mutta en kyllä tällä hetkellä maksaisi Minecraftista kuitenkaan. Joo. Sittenhän on tietysti niin sanottu ilmais Minecraft nimeltä Roblox, paitsi enää sitä ei ehkä voi sanoa ilmais Minecraftiksi, mutta silloin aikoinaan niin olisiko ollut jotain 2012-2013 ainakin, niin mun mielestä silloin niitä verrattiin aika paljon keskenään ja Roblox oli just ilmainen ja jotenkin vähän semmoista samanlaista kuutiomaista oli kaikki siinäkin pelissä silloin, mutta sitä on vissiin aika paljon päivitetty nyt viime aikoina, niin en tiedä, onko enää niin kuin Robloxin suhteen kaikki niin kuutiomaista enää, en tiedä. Niin. Joo, toi Robloxista
tuli mieleen, että se on tosi jännä, että se on lähiaikoin noussut sen suosio tosi paljon, ainakin mitä omalla kartalla yhtäkkiä tullut paljon kaikkea, että ihmiset pelaa sitä ja mähän tosiaan vielä muutama vuosi sitten luulin, että sellaista peliä ei ole enää edes olemassa, kun sehän onko se 2006 tyyliin julkaistu, että silloin kun mä aloin, no meille tuli netti vasta yli 2005, että sitten kun aloin 2006 pyörin netissä paljon, niin silloin se oli tosi iso juttu. Ihmiset puhuu siitä koko ajan ja muuta, niin mä olin luullut pitkään, että sitä ei enää ole olemassakaan, ja nyt se on kauheassa suosiossa taas. Joo. Se on kyllä jännä, no otetaan nyt, mä oon Robloxissa etin yhtä peliä, no tämmönen kuin Prison Life-niminen peli Robloxissa, niin sitä ei päivitetty varmaan, en tiedä, 6 vuoteen varmaan, ja silti se on tosi simppeli peli, siinä on yksi mäppi, aseita, siinä on poliisit vs kriminaalit ja tälleen, ja edelleen siellä se on yksi, no en nyt uskalla sanoa varmaksi, mutta se on edelleen tosi suosittu peli siellä, ja siellä on koko aika pelaajia ja pelaa sitä päivästä toiseen, että jotenkin erikoista, että niin ehkä en tiedä, sitten on jotain pikkulapsia, ketä niin kuin jatkaa sen pelaamista, mutta aika hyvin pysyy hengissä tämä peli, vaikka täällä on just tämmöisiä mihin ei ole niin kuin koskettu pitkällä tikullakaan pitkää aikaa, että edelleen löytyy pelaajia. Joo. Ja näköjään olin laittanut tuonne maaliskuulle ton linkin noista PS5 uusista spekseistä, mutta et ne käytiin viime jaksossa jo läpi. Tai siis PS5 Proon uusista spekseistä. Joo. Mut joo. Minecraftista uusi oma versio PS5 ilmeisesti tulossa. Tässä ei lue, että sekin olisi feikki uutinen. Joo. Olikohan mulla muuta? Mä en ole näköjään muuta ainakaan laittanut tonne listaan. Musta tuntuu, että mulla olisi ollut jotain sanottavaa vielä, mutta ei nyt kyllä tule mieleen. Onko sulla mitään erityistä mediaan liittyvää, mitä haluat sanoa? No ei kyllä silleen, että toi iso juttu oli toi The Walking Dead, The Ones Who Live, niin täältä kuulta, mitä on tullut hetkinen, mitäs täällä on. Avasin muropaketin nämä peliuutiset, niin näköjään yksi no sä tiedät, että mä oon kauhean Half-Life 2 fani, tai no Half-Life-fani, ja näköjään yksi ääninäyttelijä kuollut siellä, ketä on tehnyt ääninäyttelyä semmoiselle alieneille siinä, mikä on aika harmi juttu, kun vorticountit, kutsutaan vorticounteiksi Half-Lifeissa, niin ne on tuommoisia, olen aina tykännyt niistä, niin niiden ääninäyttely on näköjään kuollut sitten. Louis Gossett Junior, kuollut 27-vuotiaana, eli rip hänelle sitten. Joo, jep. Mut joo, ehkä sen olisi voinut mainita viime jaksossa, että helmikuussahan aloitettiin Last of Us 2 tai Last of Us-sarjan toisen tuotantokauden kuvaukset, mutta siitäkään ei sit sen enempää ole kuitenkaan tietoa. Ei ole tullut mitään erityisiä liikkejä tai ilmoituksia siitä. Tosiaan odotan kyllä Last of Usin toista kautta innolla myös. Joo, sama täällä. Mutta ihme on nähnyt aika paljon kritiikkiä viime aikoina just, että moni ketä mä oon niinku seurannut, tai niinku, no en edes välttämättä seurannut, mutta niinku silloin tällöin katsonut jotain YouTube-kanavaa tai joskus, niin on niinku haukkunut sen ekan kauden täysin pystyyn jostain syystä. Ja Okay. en tiedä mistä johtuu, että niinku itse tykkäsin siitä paljonkin, mutta joo, en osaa sanoa sitten, että miksi se on niin vihattu.
tai ei se nyt sillä yleisesti vihattua, mutta paljon just näitä, ketä on seurannut, niin ei ole tykännyt siitä jostain syystä, mikä tosiaan yllätti sillä. Niin, jep. Mutta toisaalta on myös paljon syitä, mistä niin kuin ymmärrän, että jotkut ei välttämättä tykkää. En sillain vihaamisesta tiedä, mutta tiedän, että voi olla esimerkiksi se, että aika paljon myös otetaan vapautta ja siirrytään siitä just lähdemateriaalista, vähän poiketaan siitä, mikä mun mielestä kyllä oli tehty tosi hyvin siinä. Ja sitten ehkä, no jotkut tietenkin tiettyjen jaksojen, tietyissä jaksoissa olevien ihmisten romanttisista ja seksuaalisista suuntautumisista ei ollut tykännyt. Mutta sitten sillai yleisesti, niin en mä kyllä näe, että miksi ihmiset ei tykkäisi siitä. Ehkä niinku ymmärrettävin on se, että jos niinku ei vaan halua, että poikkeaa siitä lähdemateriaalista, mutta niinku en mä siitäkään tiedä, että miksi pitäisi vihata. Et mun mielestä siinä on silti tosi hyvin otettu lähdemateriaali myös huomioon. Niin. Ja aika paljon nähnyt sitä, että on toivottu enemmän mä kutsun niitä zombeiksi, mutta niitä sienihirviöitä, infected, niin kuin, että siinä sarjassa olisi niin kuin, haluttu, että on enemmän niitä. Ja en ole samaa mieltä itse, että mun mielestä ne pysyy semmoisina pelottavina ja jännittävinä, kun niitä on vähän harvakseltaan niin kuin tulee vastaan ja sitten tälleen. Esim. Kun palataan taas Walking Deadiin, niin kun siinä on niin paljon niitä zombeja ollut alusta asti, niin jossain vaiheessa ne alkaa silleen, ei tunnu enää niin olevan uhkia. Ja just että niin se jännitys on lähtenyt pois niiden ympäriltä. Ja sitten mä tykkäsin, miten tässä The Last of Us-sarjassa niin käytettiin sellainen tosi konservatiivisesti, että ne pysyis semmoisina jännittävinä aina, että apoi, milloin tulee seuraava zombi, eikä vaan, että niitä tulee koko ajan laumoina ja koko ajan niitä tapettaisiin. Joo, se on yksi tommoinen kritiikki, mitä en ihan tajua. Joo, että itsekin, jos miettii, että sehän tuo kanssa realismia siihen, että niitä on harvakseltaan, koska tuollaisessa tilanteessahan varmasti yrittäisi vältellä niitä, ja jos niitä olisi koko ajan, niin se ei olisi hirveän realistista, että sit niistä selvittäisi. Et tyyli sit, jos haluaisi realismia, niin päähenkilöiden pitäisi kuolla heti. Siis juu, kyllä. Joo, kyllä mun mielestä se niiden zombien, infectedien määrä oli ihan hyvä siinä. Joo, kyllä. Mut joo, mulla ei kyllä ole tästä kuusta enempää sanottavaa. Tuntuu, että ei hirveästi ollut mitään isompia uutisia tässä kuussa. Joo, vähän sama fiilikset täällä. Ehkä ensi kuussa sitten taas on isompi lista asioita, mistä puhua. Joo, mutta kyllä tämä kuitenkin yli tunnin tämäkin jakso on nyt tähän mennessä. Että ihan hyvin sitten. Ja voisin ehkä tässä kohtaa mainita kuuntelijoille, että ollaan mietitty mediaminuutit spesiaaleja tulevaisuutta varten, että joinain kuukausina saattaa tulla sitten spessujaksoja, joissa on joku erityinen teema. Meillä on yksi tällainen vähän isompikin. Mä en tiedä, miksi mä katson mun webkameraa, kun se ei ole edes päällä. Mutta meillä on isompikin tällainen mediaminuutit-jakso tulossa ja vähän muutakin lisämateriaalia tänne kanavalle. Täytyy vähän tarkemmin sitten keskustella ihmisten kanssa, että miten tämä hoidetaan. Mutta on siis tulossa vähän jotain spessua mediaminuutteihin. Ja ehkä just on tulossa myös jotain sellaista, että on vaan toinen meistä kertoo jostain omasta kokemuksestaan jonkun parissa, jonkun leffan, jonkun pelin parissa.
ja muuta, että pysykää kuulolla myös niiden kannalta. Mutta muuten nämä mediaminuutit, tällaiset perus kuukausikatsaukset jatkuu kyllä ainakin tämän vuoden ajan meidän nykysuunnitelmien mukaan. Ja kyllä itsellä ainakin on fiilis tällä hetkellä, että vielä ensi vuoden jälkeenkin voisi jatkaa, jos ei mitään isoja muutoksia tule elämään tai muuhun. Juu, sama täällä kyllä, samat fiilikset. Mut joo, olisiko se sitten mediaminuutit tämän kuukauden osalta tässä? Minun puolestani kyllä. Oli ihan, vaikka ei ollut niin paljon aiheita, niin mun mielestä saatiin ihan hyvää keskustelua tässä aikaiseksi. Joo. Jees, mut joo, pistäkääs kommenttia, mitä haluatte kuulla. Onko joku tietty aihe, mistä haluatte, että puhutaan, mistä vedettäisiin ehkä joku spessujakso. Onko joku asia, mistä me ollaan tässä keskusteltu, mistä haluaisitte kuulla lisää. Voidaan tehdä siitä spessujakso. Pistäkää omia mielipiteitä näistä aiheista, mistä ollaan puhuttu. Ja aikaisemmat jaksot tosiaan löytyy tältä kanavalta. Sillä on oma soittolistansa. Se varmaan tulee tähän jakson päätteeksi ruudulle. Ja myös jos haluatte Twitchissä seurata, niin Blouth-kanavalla pelaillaan pelejä. Tältä kanavalta löytyy myös läpipeluita peleistä. Ja varmaan sitten tää tulee varmaan ensi viikolla, nyt tällä viikolla ainakaan enää voi tulla, kuvataan sunnuntaina tätä, mutta ensi viikolla kun tulee, niin varmaan, jos katsot tätä julkaisuviikolla, niin tällä viikolla varmaan striimataan taas Man of Medania, ellei erityisiä muutoksia suunnitelmiin tulee. Mut joo, kiitos kaikille, ketkä oli katsomassa ja ei kai sit muuta. Et se on sitten ensi kuuhun. Morjes!